Joo, viime kerralla jäätiin tässä IoT-järjestelmissä siihen, että me katsottiin alustavasti, että no minkälaisia on mikroohjaimet ja tai mitä on IoT-järjestelmät ja mihin näillä pyritään, mikä on tavallaan bisneksen tavoite ja mistä oikeasti on kysymys. Sitten katsottiin vähän, että no mikä voi olla mikroohjain, koska se selvisi, että joku tämmöinen pieni purkki, joka tallentaa jotain, välittää sitä verkkoon, niin se on tämän kaiken ydin. Ja sitten katsottiin mikroohjaimia niin, että jos me lähdetään suunnittelemaan niille joku sovellus, niin millä se suunnittelija lähtee liikkeelle. Ja todettiin, että jostain mikroohjaimen datalehdeltä voidaan hakea sitten tietoa sen ominaisuuksista. Siitä ei niinkään keskusteltu, että millä valitaan lopulta se, että mitä kenen valmistajan mikroohjainta ja mitä mikroohjain sarjaa ja niin edelleen käytetään. Eikä me siihen puututa, se on aika loputon aihe. Et me otetaan vain yksi prosessori esimerkiksi ja lähdetään sille sitten kehittämään jonkunnäköistä sovellusta. Ja sitten me tehdään vielä semmoinen valinta, että me valitaan, että on mahdollisimman helppo kehitysympäristö, niin silloin se on semmoisen open source-projektin Arduino-kehitysympäristö. Ja sitä kautta sit valikoituu tietty valikoima niitä mikroohjaimia ja mikroohjaan kortteja, mille voidaan kehittää. Ja sitten me päädyttiin tämmöiseen, se on se, mitä piirrettiin sinne suunnitteluympäristöön, poimittiin se MKR-1000-mallinen Arduino-kortti. Se on näppärä, koska siinä on VLAN-kommunikaatio on siinä samassa pienessä kortissa, missä on prosessori ja liitännät ulospäin. Sitten me piirrettiin se alustavasti tuommoiseen kytkentäkuvaan. Sitten näkyy tuossa Moodle-sivullakin, mikä nyt siellä on teille jaossa, niin se tavallaan mulla on pari kaappausta siitä, että millä siinä pääsi alkuun. Ja me laitettiin sinne semmoinen liitäntäpiiri, jolla me saadaan tuotettua sit jännitteitä ulospäin sieltä prosessorilta. Eli me voitaisiin jostain verkon yli ohjata jotain toimintoa ja se siitä määräisi meille sitten, että me määrättäisiin tuosta toiminnosta, että millä jännitteellä me halutaan jotain asiaa ohjata. Se voisi olla joku ilmanvaihdon puhalin tai mikä nyt sitten onkaan. Ja tämän kerran aihe on se, että me katsotaan, mennään tuossa myöhemmin noita mikroohjaimia ja prosessoreita ja niitä pikkasen taas eteenpäin, mutta ennen kuin mennään siihen tämmöiseen raskaampaan asiaan, niin katsotaan, että mitä on anturit ja siis tämmöiset mittalaitteet, millä sitten se mikroohjain havainnoi ympäristöä. Samalla tavalla kun viimeksi niin aloitetaan semmoista tavallaan niin kuin vähän keskustellaan siitä, että no mihin nämä, minkälaisiin tuotteisiin, minkälaiseen sanoisiko bisnekseen ne anturit soveltuu, että asennetaanko niitä niin kuin johonkin tehdasympäristöön yksittäisiä kappaleita vai onko ne antureita, jotka on muutaman vuoden päästä joka kolmannessa lenkkitossussa on joku anturi, niin onko ne semmoisia antureita, mitä siis tehdään niitä miljoonia kappaleita vuodessa vai onko ne tämmöisiä teollisuuteen meneviä, joita tehdään ehkä jokunen 1000 vuodessa. Ja antureista löytyy täältä meidän Moodle-sivulta tästä kohdasta anturit ja mikroohjaimet, niin sitä kun selaa pikkasen alaspäin, niin anturin valinta, selecting a sensor, niin antureita eri sovelluksiin, tämmöinen tiedosto, ja siitä voidaan pikkasen katsella, että no mistä antureissa on kyse. Alkaa raflaavasti tämmöisellä kuvalla liikenneympäristöstä, jossa no tämä on sitä, mistä tällä hetkellä taas lehdistö suurin piirtein päivän sanomalehtiä myöten, niin aina silloin tällöin kirjoittelee, että ajoneuvot on muuttumassa semmoisiksi, että ne enemmän ja enemmän automaattisesti havainnoi sitä ympäristöä ja ottaa muut liikkujat huomioon. Ja se nyt on jo tätä päivää, että autoissa on näitä puoliautomaattisia jarrutuksia, jotka toimii nyt vähintään sitten tuossa kaupunkinopeudessa, että kun ne anturit havaitsee jonkun kohteen siinä edessä, niin ne sitten pysäyttää automaattisesti. Katsotaan pikkasen jossain vaiheessa kyllä, että mitä nämä ajoneuvoissa olevat anturit on, mutta aloitetaan enemmän semmoisesta, miten nyt sanoisi, helpommin ymmärrettävistä, että ymmärretään ensin, että mistä antureista on. Mistä tässä on kysymys? Ja tässä on vähän sama kuin
keskusteltiin silloin Internet of Things-maailmasta ja automaatiosta, että meidän täytyy tietää, että minkä laajuiseen tai minkälaiseen bisnekseen me ollaan tähtäämässä, että laitetaanko me niin kuin antureita automaatioon johonkin yksittäisiin prosesseihin vai laitetaanko me niitä johonkin kuluttajatuotteisiin, jolloin niitä menee kymmeniä tuhansia kappaleita. No, katsotaan esimerkkinä tästä tämmöinen paineanturi. Ja tämä lähtee nyt tästä teollisuussovelluksen suunnasta. Mä olen poiminut tähän todellisia tuotteita ja niille tuotteille jopa ottanut tuommoisen hintaluokan tuossa, että mitä se voisi maksaa. Ja nämä kaikki anturit, mitä mä tässä katson paineerolla nyt sitten eri käyttötarkoituksiin tavallaan sen sarjakoon mukaan, että mihin määriin tähdätään, niin nämä kaikki perustuu siihen, että me mitataan niin kuin paineeroa seinämän eri puolten välillä. Siellä on välissä joku kalvo tuolla anturin sisällä ja toisella puolella vaikuttaa vertailupaine ja toiselle puolelle tulee vaikka sitten sieltä säiliöstä paine, jos me jonkun säiliön painetta ollaan mittaamassa. Ja se paineero sen seinämän puolten välillä sitten taivuttaa sitä seinämää jollain tavalla ja sitä taivutusta mitataan, se liike siinä muutetaan sähköiseksi. Silleen nämä kaikki anturit toimii. Anturi, itse asiassa anturit voi olla tehty ihan tämmöisellä puolijohdeprosessilla tai sitten se voi olla tehty tämmöisenä mikromekaniikkana ja sinne sitten sijoitettu erikseen niitä sähköisiä komponentteja. Mutta tuossa on tuommoinen teolliseen prosessiin tarkoitettu anturi, hintaluokka voisi olla 200 euroa kappale. Tässä on mittausalueet, mä laitoin, just poimin antureita, joilla nämä on suurin piirtein samat nämä mittausalueet, että se ei tavallaan vaikuta hintaan, että mitataanko 0-1 paariin vai 0-1,5 paariin vai 0-2 paariin, mutta ollaan tuossa ihan normaali, tuo yksi paari on se normaali ilmakehän paine, suurin piirtein semmoisissa paineissa. Jos me tehdään se teollisuuteen, niin tämä tulee johonkin paineastian kylkeen, niin astiasta pitää tietää, että minkälaista ylipainetta se kestää niin, että sen astian instrumentointi, muun muassa tämä anturi, ei mene toimintakyvyttömäksi, se jatkaa edelleen toimintaa. Niin tällä anturilla on määritelty, että mittausalue on 0-1 paariin, eli käytännössä mittaa niin kuin tätä ilmakehän painetta ja sitten siitä 1 paarin ylipainetta. Pressure rating eli paineraja 10 paaria tarkoittaa sitä, että siihen saa kohdistaa tuon paineen, niin se ei vielä vioitu tuo anturi. Se, ja paine laskee tuonne 0-1 paarin alueelle, niin sitä taas mittaa luotettavasti. Ja sitten, jos tämä on jonkun paineastian kyljessä, niin meidän täytyy tietää, että millä paineella tämä anturin rakenne pettää. Se rupeaa purkautumaan se paineastian sisältö tuon anturin kautta tuosta ulos. Jos siellä on jotain myrkyllistä kaasua siellä paineastiassa tai myrkyllistä nestettä tai nestettä, joka paineen laskiessa kaasuuntuu ja leviää sen ympäristöön, niin on ihan selvää, että meidän täytyy tietää, mitkä on ne rajat, että missä tuo anturi sitten rikkoontuu sillä tavalla, että se sisältö pääsee sieltä purkautumaan ulos. Ja sitten kun nämä anturikomponentit suunnitellaan niin, että me huomioidaan nämä tämmöiset kriteerit, niin kyllä siitä kohtalaisen kallis tulee. Että siitä tulee toi sarjavalmisteinen tuommoinen pieni anturi. Toi on semmoinen vähän peukalon päätä suurempi tuossa toi anturi. Toi koko rakenne, mikä tuossa näkyy, niin semmoinen peukalon kokoinen ehkä. Niin, no sillä voi olla hintaa vaikka 200 euroa kappale. No sitten otetaan seuraava malli. Esimerkki sarjatuotteesta käytetään esimerkiksi autoissa, hintaluokka 30 euroa kappale. Eli me mitataan vähän niin kuin samaa asiaa. No tämän mittausalue on pikkasen suurempi. Tämä menee 20 paariin saakka. Ja tälle myös rakenteellisesti ilmoitetaan sitten tuo paineraja, mistä se vielä palautuu niin, että se mittaa luotettavasti. Ja sitten läpäisypaine, millä se rakenne rikkoutuu niin, että jonkun säiliön sisältö pääsee sieltä ulos. Nämä turvallisuusrajat ei ole niinkään suuria kuin äsken, että jos se äsken kesti sen 30 paaria sitä ennen kuin se läpäisee sen rakenteen, se teollisuusanturi, niin tämä kestää suurin piirtein samaa luokkaa.
tämä kestää jonkun 40 baaria sitä painetta ennen kuin se rakenne särkyy. Eli rakenne voisi olla tavallaan yhtä tukeva. Mutta hinnalta tässä on päästy siihen, että tämä maksaa vain 10 osan kuin se äskeinen. Eli tämän tuotteen niin kuin ominaisuudet, rakenne, sen kiinnitystavat sinne lopulliseen kohteeseen ja niin edelleen, niin ne on optimoitu siihen tiettyyn käyttötarkoitukseen ja tällä kertaa autoihin, niin että niitä menee sitten satoja tuhansia kappaleita vuodessa. Toi koko on sellainen, tuossa on semmoinen pikkainen lattaliitin, 3 kappaletta lattaliittimiä, millä tämä liittyy. Ne on sellaisia 5 milliä leveitä liittimiä, eli toi mitta on sellainen 15 milliä kertaa 10 milliä kertaa 10 milliä tuolle anturipurkille. Ja anturin toimintaperiaate voi olla sama kuin siinä 10 kertaa enemmän maksavassa anturissa. No sitten edelleen katsotaan anturia, joka on tähdätty erilaiseen tuotteeseen. Toi on tähdätty massatuotteeseen, hintaluokka 2 eurosta 10 euroon kappale. Ei ole kyse siitä, että tehtäisiin jotain halpatuotetta jossain halpamaassa ja se tulisi sen takia halvaksi. Tämä on Bossin saksalaisen firman anturivalikoimasta valittu anturi. Ja mittaus on ollut, minulla on varmaan painovirhe, tässä pitäisi lukea millibaaria. Eli tämä mittaa ihan samalla tavalla sitä noin 1 baarin painetta. Joo, kyllä siis millibaaria tuossa pitäisi lukea, tämä on semmoista ympäristötila-anturista kyse. No, miksi toi on niin halpa? No tietysti sen takia, että se rakenne on optimoitu siihen käyttötarkoitukseen. Ei tässä ole mitään kierteytettyä kiinnitystä johonkin säiliön kylkeen, eikä siinä ole mitään mekaanisia liittimiä. Tämä koko anturi valmistetaan semmoisessa puolijohdeprosessissa automaattisesti, eli siinä kun se anturin puolijohde rakentuu sinne piille, niin samalla rakentuu siihen samalla prosessilla, samalla linjalla rakennetaan tavallaan sen puolijohtajan niin kuin koteloinnit ja kaikki sitten lopullisesti. Ja tässä on liitäntäpinnit on tuolla alapuolella ja tässä on metallikotelo häiriösuojana yläpuolella. Ja tämä on tarkoitettu asennettavaksi niin, että tämä menee johonkin massatuotteisiin, kuten vaikka jonkun vuoristoseikkailijan semmoiseen barometriin, jolla se voi tallentaa, että kuinka monta metriä hän on niin kuin vertikaalisuunnassa vaeltanut vaikka vuorokauden aikana. Ja semmoiseen laitteeseen ei sitten hinta voi olla kuin sen 2 € tai 10 € kappale. Ja sen takia tämän tuotantoprosessi optimoidaan noille tuotantomäärille. Näin sitten saadaan halpa. Sinänsä niin kuin anturina toi saattaa olla jopa yhtä hyvä, yhtä tarkka kuin se teollisuudelle tarkoitettu anturi, joka maksoi 100 kertaa enemmän. Näin. Ja ihan mä oon kirjannut tänne, että vastaavasti liikennealan sovelluksessa tarkastellaan anturita sarjakoon perusteella. Valitaanko anturia kuluttajille ilmaiseksi jaettavaan älyheijastimeen, joka havaitsee lähestyvän ajoneuvon, vai valitaanko anturia tietulijärjestelmään, joka havaitsee lähestyvän ajoneuvon. Niin siinä on 2 täysin ääripäätä. Et me voidaan ajatella, että toista tehdään niin kuin miljoonia kappaleita ja toista tehdään sitten niin kuin 10 tai 100 kappaleita vuodessa. Ja silloin se, miten se valmistusprosessi optimoidaan, niin loppujen lopuksi määrää sen anturituotteen hinnan. No, mä otin sitten sovellukseksi tässä liikennesovelluksiin, koska sattumalta meillä oli yksi ryhmä, jolle piti vähän liikenteen sovellettuvista antureista kertoa, niin sielläkin läsnäolon havaitseminen, no se on kaikin taisissa muissakin tämmöisissä Internet of Things sovelluksissa tai monissa mikroohjainsovelluksissa, niin meitä kiinnostaa havaita ympäröivässä siinä tilassa olevia muita ihmisiä tai esineitä tai meitä kiinnostaa havaita, että ollaanko me törmäämässä johonkin, pitääkö meidän väistää ja niin edelleen. Eli läsnäoloantureita käytetään ihan kaikkialla. Teollisuudessa koneiden käyttöturvallisuuden varmistamiseen, eli valokennoja jonkun koneen liikkuvien osien ympärillä tavallaan tehdään
voisiko sanoa, että semmoinen kalterit, niin että siinä on valokennoja, voisiko sanoa, että ylhäällä on valokenno ja alhaalla vaikka lattiassa on heijastin ja valonsäde kulkee siinä välissä, lähtee sieltä ylhäältä anturista, heijastuu heijastimesta lattiassa takaisin ja menee takaisin sinne anturiin ja jos sen säteen siinä katkaisee, niin sitten se koneen turvapiiri havahtuu ja se ajaa sen koneen turvalliseen tilaan. Näitä on tämmöisiä valokennoja, niin sanottuja valoverhoja. Silloin siinä on niin kuin useita semmoisia valokennoja ja heijastavia kohteita siellä toisella puolella. Näillä havaitaan vaikka, että operaattorin kädet menee sinne vaara-alueelle. No sitten erikseen edelleen läsnäolon havaitsemista vaikka kauppakeskuksissa olevien ovien avaamiseen, valokennoja, ultraääniantureita. Kun kävelette kassien kanssa kauppakeskuksessa, niin siellähän liukuovet avautuu teidän edestä automaattisesti. No, ajoneuvoissa peruutuksen varmistamiseen, ultraäänianturi havaitsee, pylväät, ihmiset, reunakiveykset ja niin edelleen. Ja piippaa sen mukaan, että se piipityksen taajuus vaihtuu sen mukaan, että kuinka kaukana se kohde on. Ja siitä niin kun oppii sit peruuttamaan sillä tavalla, että osaa peruuttaa vaikka 2 sentin päähän takana olevan auton puskurista tai miten haluaa. No, rakennuksissa käytetään valaistuksen ohjaamiseen. Siinä on semmoisia niin sanottuja PIR-antureita. Ne on passive infrared-antureita, eli passiivisia. Ne ei lähetä mitään, ne ottaa vain infrapunasäteitä vastaan. IR on siis infrapuna. Eli passiivi infrared-anturi, niin kun alueelle tulee joku kohde, joka on lämpöisempi kuin tausta, niin se anturi havahtuu ja vaikka laittaa rakennuksessa valaistuksen päälle. Tämä on ihan yleistä, tällä voi tehdä. Julkisissa tiloissa on paljon tällaisia, on vaikka pesuhuoneen, WC-tilojen valaistukset ja niin edelleen. No sitten liikennevalojen ohjauksessa havaitsemaan kaistalla oleva ajoneuvo, no siinä on sitten tyypillinen anturi on semmoinen siihen asfalttiin upotettu semmoinen johdinsilmukka, joka havaitsee ajoneuvon, joka on siinä päällä. Mutta kaikki nämä on läsnäoloantureita. No, tuossa kirjasin sitten havaitsemisperiaatteita ja englanniksi tuohon englanninkielisen termin sinisellä perään, että jos hakee verkosta netistä tuotteita, niin on helpompi löytää se tuote, kun sille on englanninkielinen termi. Eli valokennot heijastinprisman kanssa photoelectric sensor reflex tarkoittaa sitä, että me lähetetään valonsäde ja jossain toisella puolella tarkkailtavaa aluetta on prisma, joka heijastaa sen valonsäteen takaisin juuri täsmälleen samaan suuntaan, mistä se valonsäde on tullut. Ja näin me sitten siellä alkuperäisessä lähetyspäässä meillä on rinnalla siinä vastaanotin ja vastaanottimella, aina kun lähetetään valopulssi tai infrapuna valopulssi, mitä ihminen ei näe, niin sitten me otetaan myös se valonsäde siinä vastaan ja todetaan, että jos ei saa tuotettua vastaan sitä sädettä, niin sitten siihen on joku kävely siihen välille. No, sitten on valokennoja kohdeheijastuksella, photoelectric sensor object reflex, eli käytännössä niin, että me pannaan semmoinen valon lähetin katsomaan vaikka voisiko nyt kuvitella, että tyhjää pellon reunaa, missä on kävelytie siinä edessä. Ja kun siihen kävelytielle kävelee joku ihminen, niin valo heijastuu siitä sen vaatteesta takaisinpäin. Ja näin me voitaisiin vaikka ohjata jonkun kävelytien valaistusta. Siihen tulee joku kohde, joka pikkasenkin heijastaa, niin heijastaa eri tavalla kuin se täysin pimeä tausta siellä, niin me kytketään vaikka valot päälle. No sitten valokennot lähetin vastaanotin parina, photoelectric sensor true beam, eli tarkoittaa sitä, että siellä on lähetin on toisella puolella, vastaanotin on toisella puolella, ja jos säteen katkaisee välistä, niin tuo anturi reagoi siihen. Sitten on näitä PIR-passiivinen infrapuna liikeanturi, PIR-passiiv, infrared sensor, tuo on painovirhe. Ultraäänianturi, ultrasound sensor, kapasitiiviset ja induktiiviset rajakytkimet, capacitive and inductive proximity switch, tarkoittaa sitä, että on sellainen sormenpään kokoinen niin sanottu kytkin, kosketukseton kytkin tai lähestymiskytkin, sillä on suomen kielelläkin aika monta nimitystä,
Ja se on sellainen pieni sylinteri, joka siihen sormenpään kokoisen sylinterin etupuolelle muodostaa, jos on kapasitiivinen, niin se muodostaa sähkökentän. Ja kun siihen sähkökenttään tulee joku kohde, jolla on eri permittiivisyys kuin ilmalla, niin sitten on sähkökentän värähtelytaajuus muuttuu ja siitä toi anturi havaitsee, että siihen on tullut joku siihen eteen. Toi kapasitiivinen siis reagoi siihen, että sen väliaineen tai ilman permittiivisyys muuttuu, niin se reagoi melkein mihin hyvänsä materiaaleihin. Laittaa käden siihen eteen, niin se reagoi. Induktiivinen reaakytkin on taas semmoinen, että se muodostaa magneettikentän. Ja jos sitä magneettikenttää häiritsee tuomalla sen eteen johtavan kappaleen, eli metallisen kappaleen, niin se reagoi siihen. Eli tuo induktiivinen tunnistaa metallia ja kapasitiivinen melkein mitä materiaaleja hyvänsä. No sitten on induktiivisia ilmukat, niin inductive loop, traffic sensor, nämä on niitä, mitä on tuolla liikennevalo-ohjauksessa, niin ajokaistoilla olevia antureita. Siihen ajaa tarpeeksi suuren metallisen kappaleen siihen päälle, niin sitten se silmukka havaitsee, että siinä on ajoneuvo. No sitten on tunnisteeseen perustirvia RFID, eli Radio Frequency Identification sensoreita. Eli lähetetään, se meidän tunnistin lähettää tietyllä taajuudella signaalia, ja siellä vastaanottopuolella tunnistettavassa kappaleessa voi olla vaikka tarra. Ja siinä tarrassa on pieni antenni, jos semmoista tarraa katsot, se on kirkasta valoa vasten, niin näkee, että siellä on semmoinen johdinsilmukka, joka toimii antennina. Ja se antenni siitä tulevasta radiosäteestä tai radiosignaalista pystyy ottamaan sen verran energiaa, että siellä sisällä oleva prosessori hetkeksi käynnistyy ja lähettää sieltä tietoa, sitten joitakin tavuja, tai kymmeniä tavuja kilotavun mittaisen signaalin, jossa se kertoo tunnistetietoja siitä kappaleesta, tunnistettavasta kappaleesta. Tämä on tämmöinen RFID-tekniikka. Eli siellä on vastaanottopuoli on vaikka tarra, missä ei ole mitään jännitelähteitä, mitään akkuja, ei paristoja eikä mitään. Se tulee tunnistimen lähettäville, niin se kaappaa energiaa siitä tunnistimen radiosäteilystä ja herättää siellä sisällä olevan prosessorin, ja se prosessori sitten lähettää sieltä radiosignaalina taas niin kuin vastauksen takaisinpäin. No, tuossa on siitä auton tunnistamisesta kuva. Eli siellä on maansijassa on silmukat. Silloin kun katu on rakennettu, niin sinne on ne silmukat sijoitettu. Ja niille silmukalle on tietysti jonkunnäköinen elektroniikka, joka niihin silmukkoihin ajaa sopivan vaihtosähkön. Ja täällä on tavallaan muuttuva magneettikenttä. Ja kun sitä muuttuvaa magneettikenttää häiritsee tuolla ajamalla siihen johtavaan kappaleen tuohon päälle, niin sähköä johtavan kappaleen tuohon päälle, niin sitten se havaitsee, että siinä on joku ajoneuvo siinä kaistan päällä. Täällä on tehtävä. En tainnut laittaa teille tätä ihan suoraan tehtäväksi. Me voidaan tässä miettiä tähän vähän. Tätä tehdään sillä tavalla, että ei miettimispohdinnat ja ajankäyttö tule tähän nauhoitukseen. Mä katkaisen tuon nauhoituksen ja kyselen teiltä vähän tuosta.